erikoista kangasta kauneutta arvostaville. Kimallusta kuninkaille. Keisarin uudet vaatteet on tulossa ensi iltaan Ihan koirana mennään -ryhmällä. Mikä Ihan koirana mennään -ryhmä on? Kumpi vastaa? Kerro sinä. Ihan koirana mennään -ryhmä on tämmöinen näytelmäryhmä. Eli pääasiassa ollaan tehty lasten näytelmiä. Ja tietysti koronan takia vähän jääty taka-alalle, kun ei ole paljon pystytty tekemään, mutta nyt lähdettiin täysillä taas vetämään, että toivottavasti saadaan paljon katsojiakin. No luulis. Keisarin uudet vaatteet on sellainen klassikko näytelmä, mutta ilmeisesti teillä on ihan oma versio tästä. Joo, mä olen käsikirjoittanut sen ja ohjaan sen ja meillä on tosi hauskaa. Kyllä. Ja te ilmeisesti teette kaikki vähän niin kuin työryhmänä yhdessä, niin kuin lavasteet, puvustukset, kaikki tämmöiset myöskin. Joo. Annika on kantanut päävastuun lavastuksesta ja puvustuksesta ja tehnyt hienoa työtä. Kiitos. Näyttää upealta. Millainen versio tämä nyt sitten Keisarin uusista vaatteista on? Tämä mukailee aika tarkkaan Andersenin satua. Siinä on pikkusen erilainen loppu ja sitten siinä on semmoista pientä kivaa siinä matkan varrella. Mutta ilmeisesti sopii niin lapsille, mutta myös aikuisille. Sopii, se on ihan koko perheen näytelmä ja kyllä siinä aikuisillakin on hauskaa. Ja täällä Forssan teatterin isolla lavalla tosiaan esitätte tätä kolmesti, eikö niin? Kyllä. Ja ensi ilta on? 21.5. Eli lähestyy. Lähestyy. Onko teillä iso työryhmä tekemässä tätä näytelmää? Montako meitä on? 2, 4, 6. 7, 8, 7. Eli just sopiva porukka tekemään ja puhaltaan yhteen hiileen. Miksi just tätä näytelmää kannattaa lähteä katsomaan? On hirveän tärkeää varsinkin tällaisena aikana ajatella omilla aivoillaan. Että ehkä se muistutus on ihan niin hyvä. Kyllä. No millaista tätä näytelmää nyt sitten on ollut tehdä? Onko ihan hampaat irvessä vakavasti väännetty vai millaista? Meillä on ollut tosi kivaa, että mehän aloitettiin silloin koronavuonna tätä tekemään ja on jouduttu keskeyttämään moneen kertaan harjoitukset ja taas aloitettu uudestaan ja ihmisiä on vaihtunut. Ja nyt kun ollaan päästy tekemään, niin meillä on ollut kyllä valtavan hauskaa. Että on hyvä porukka ja kyllä siinä on naurettu aika paljon. Miltä Annika, susta on tuntunut nyt päästä tekemään? Siis aivan mahtavaa, kun pääsee vihdoinkin takas lavalle ja siis, no oikeastaan tämä harjoittelukausi on aina sitä parasta, kun saa nauraa ja saa välillä vähän itkeäkin ja että ei tule mitään, mutta sitten aina tulee kumminkin jotain ihanaa. Ja ensi iltaan varmasti kyllä saadaan ja sitä varmasti moni odottaa, että on koko perheen juttua luvassa Forssan teatterin isolla näyttämällä. Kyllä. Ei muuta kuin potkuja enskariin. Kiitos.